Rauha on ennen kaikkea tasapainon löytämistä. Se syntyy aivan pienistä asioista, kuten yhdessä olosta rakkaimpien kanssa. Kun huolehdit itsestäsi ja muista, voit hyvin. Hyvät teot kantavat kauas. Me Jokipiin Pellavalla haluamme kietoa sinut lempeisiin luonnon materiaaleihin. Tuoda niillä lämpöä ja suojaa sinun ja perheesi elämään. Luonto on ollut aina meille suomalaisille tärkeä. Ja se näkyy tuotteissamme. Juuremme ovat syvällä tässä maassa, aivan kuten Suomen laajojen metsienkin. Perheyrityksemme on toiminut jo yli 100 vuotta. Tuotteemme valmistetaan kestämään myös aikaa. Valikoimastamme löydät laadukkaat Pellava-tuotteet saunaan ja kylpyyn, niin itsellesi kuin läheisillesikin. Jokipiin Pellava. Ole aito.